Oulun Kärpät ja Turun Palloseura ratkaisevat tämän kauden jääkiekon SM-liigan kirkkaimpien mitalien kohtalot. Kärpät kaatoi välieräsarjansa ratkaisuottelussa Helsingin IFK:n värikkäiden vaiheiden jälkeen maalein 3-2 ja seuraava urakka Tepsiä vastaan alkaa tiistaina. Raksilassa palatun viiden välieräottelun ratkaisi jatkoerässä maalin tuossa onnistunut Brad Leavers. Riemukkaasta voitosta huolimatta Kärppäleirissä eletään vaikeita aikoja, sillä joukkueen ykköstorjuja Niklas Bäckström teloi jo aiemmin loukkaantuneen polvensa kolmannen erän lopulla. Nyt meillä on suora yhteys IS-urheilun toimitukseen. Ville, sinä kävi siinä tässä otteluparissa niin kuin IS-urheilu ja IS-veikka oli ennustellutkin, eli Kärpät meni jatkoon. Mitkä oli ne suurimmat syyt? No tiukallahan tuo oli, että ainakin tahtovoitosta oli kysymys. Mutta tällaisessa pitkässä ottelusarjassa niin Kärppien pelaajamateriaalin laajuus, se taisi olla kuitenkin se ratkaiseva niitti. Tuossa jatkoerässä pelaajat alkoi olla jo aika puhki ja Kärpillä kuitenkin riitti vielä puhtia. Toinen ratkaisu oli tietysti, niin kuin ennakkoarviossa todettiin, oli maalivahti peli. Tosin Kärppävahti Niklas Bäckströmin loukkaantuminen oli tarjota IFKille kyllä paraatioven suoraan finaaliin, mutta nuori Pekka Rinne täytti hyvin paikkansa. Niin, mikäli Bäckström joutuu huilaamaan finaalit, miten käy Kärppien mestaruushaaveille? Toki se on paha kolaus, mutta Rinnehän paikkasi Bäckströmiä jo runkosarjassa ja ihan hyvin pelaskin, mutta täytyy muistaa, että silloin hän päästi noin yhden maalin per ottelu enemmän kuin kokeneempi kollegansa. Että runkosarjassa joukkue vielä kestää semmoisen, mutta finaaleissa ei enää. Yksi syy on tietysti vielä se, että kukaan ei kertonut illalla Oulussa, että minkälainen on Bäckströmin vamman laatu. Tietysti ei olisi mikään ihme, että hän kuitenkin pelaisi jo tiistaina. Tämmöisiä ihmeparantumisia on nähty ennenkin ja Kärppäjohto varmasti toivoo semmoista ainakin nyt. Kiitos, Ville.